Moikka kaikille! Se olisi tuliplissa MSPDL taas. Kukaan ei tuottaa tätä videota, mukaan lukee minä. Mä vaan katoin Lakon videoita. Siitä mulle tuli idea, että vois kuvata jotain. Ja pistin ton kuvauksen päälle, että... Jos oot uusi katsoja, niin hei, älä tilaa mun kanavaa, koska mä oon viimein saanut 666 tilaajaa täyteen ja mä haluun pitää sen siinä ikuisesti. Koska miksi ei? Ja nyt mä voisin kuvata joku teeman arvosteluvideon, koska mulla on tylsää. Eli mennään tavallaan hiekana. Miten tuo karhu liittyy mitenkään tähän teemaan? MSPltä loppuu ideat. Tää on kyllä. Jos tän väliin saisi muuttaa, niin tois vielä kivempi. Okei. Toi on ihan kiva. Delfiini näyttää häiritsevältä. Siis mä katsoin, että kun... Tossa on toi... Mä katsoin, että sen silmä on niinku... Mä en pysty näyttää sitä, mutta... Tossa häiritsevässä kohdassa, joten... Ja nää portaat on ollut jo. Sitten animaatiot. Miten toi karhu liittyy mitenkään tohon teemaan? Ja miksi sitä karhua pitää halailla? Niin paljon kysymyksiä. Ei. Mä en osaa käyttää enää tätä. Joo, se on luppaava jokiva. Ja siinä lahella jaellaan rahoja ihmisille. Ja toi on minä. Mä oon laiska ja mä vaan makailen. Joo, noin ei. Sitten pukeutuminen. Nää hiukset on ihan kivat. Ne vois ostaa. Mä en tykkää noista. Jotenkin niin häirittävät, kun ne on niin ison näköiset. Se häirittää mua ihan liikaa. Tossa toi... Mä tiedä, kuulusko se olla noin, mutta on ihan niinku, kun se silleen hämärtyy ton käden kanssa ja se näyttää jo hirveän pelottavalta. Niinku se hiha menisi ton käden läpi. Ei! Leopardikuviota! Ei MSP! Ei! Hyi! Häpeä! Ihan kiva. Ja sit noi vanhoja. What is that? Toi nyt tää kivevalta, mitä mä oletin. Lossit on hirveet. Nää on hirveet. Tässä mä en ymmärrä, miksi siinä on niinku tollanen paljetti. Tuo ihan samalla voinut vaikka vehtää tuon koko mekon tuolla glitterikuviolla. Mä en taas tiedä, mitä mä selitän. Tää on ylikallis. Ja tää on joku vanha, joka on ollut jo. Onks nääkin ollut? Mä en muista noita. Ja siinäpä se olikin. Jee, 4 minuutin mittainen video. Huhuu. No, nähdään sitten taas 3-5 kuukauden päästä. Ai niin, mutta joulukalenteri ei todennäköisesti tuu tänä vuonna. Ehkä en mä tiedä, jaksaanko mä tehdä, koska olen laiska. Kuten on varmaan tullut huomattua. Mutta hei hei.